Vuonna 1970 kiertää kauhavalainen bändi Zeus Hub pitkin Pohjanmaata. Born to be Wild soi tiheään. Tähän on kuitenkin pitkä matka, joka minun osaltani alkaa vuodesta 1965. Olin pitkään soitellut kunnantalon talonmiehen pojan Lehtisen Heikin kanssa akustista keskittaa. Opettelimme kansanlauluja ja muuta kevyttä nalokitaralla ja sorminäppäilytekniikalla. Kerran vein Heikin tien toiselle puolelle baariin kuuntelemaan yhtä levyä. Baarissa oli kolikko levari jukeboksi. Ja biisi oli House of the Rising Sun. Tämä biisi avasi uuden musiikin oven minulle ja suomalaiset kansanlaulut saavat jäädä ja harjoittelu jatkui nousevan auringontalolla. Minulla oli aiempikin herättävä kokemus. Litmasen kioskin naapurissa oli Hietasen Augustin kioski. Se oli kotini Nurmentalon vieressä. Sen levarissa olin kuullut käänteen tekevän singlen. Augusti Hietanen oli pannut levarinsa jonkun omituisen Beatles-yhtyeen levyn. Joka päivä kävin tiputtamassa kolikon soittimen ja kuuntelin sydän pomppoilleen ja silmät pyöreinä kappaletta She Loves You. Minusta oli kuitenkin tullut Dylan uskovainen. Hänen folkbiisejään harjoittelin hartaudella. Olin tilannut uusimman Dylanin levyn sokkona ja odotin perinteistä kitarafolkkia, mutta postissa tuli levy nimeltään Highway 61 Revisited. Tyyli oli muuttunut akustisesta folkista folkrockiin. Mukaan oli tullut sähkökitara ja sähköistetty bändi, ja musiikki oli paikoitellen rhythm and bluesia. Olin aluksi hämmentynyt, mutta tämä oli alkua. Sähkö kitara bändille. On vuosi 1966. Olin eräänä iltana Kauhavan keskuskansakoululla, kun sinne oli kokoontunut kavereitani soittoillan merkeissä. Meitä oli paikalla sekalainen seurakunta. Porukkaa kutsuttiin Hota Blues-bändiksi. Olimme yhdessä apteekin yläkerrassa Hotan huoneessa kuunnelleet hänen levyjään, John Mayallin Hard Roadia ja joitakin Kinksien levyjä. Nyt yhteissoitomerkeissä kokeilemme soittaa Kings-yhtyeen biisiä Till the End of the Day. Paikalla oli myös Pate Sallinen. Hän vei veljelleen Sepe Salliselle viestiä, että koululla soitti kaveri, josta voisi tulla puuttuva lenkki Sepen suunnittelemaan kolmen miehen bändiin. Hän soittaa sorminäppäilytekniikalla, nailon kitaralla, Dylanin kappaleita, mutta on ehkä käännytettävissä. Kovan taivuttelun ja suostuttelun jälkeen ja ennen kaikkea Sepen ja Juken äidin tekemien maukkaiden majoneesivoileipien ansiosta hyppäsin Dylanin seuraajasta rockilinjalle. Olihan hänkin tehnyt samoin. Radan vieressä rautatieläisten talon yläkerran poikien huoneessa aloitimmekin treenit. Ensimmäisenä harjoituksena aloitimme Rolling Stonesien As Tears Go By-kappaleena, ja siitä se lähti. On vuosi 1967. Keskustan kansakoulu oli bändimme ensimmäinen harjoituspaikka. Myöhemmin arkat pidettiin oppikoululla. Siellä tehtiin Kelan nauhurilla musiikkitallennuksia harjoituksista.
The Cream oli yksi esikuvistamme jo kokoonpanonkin vuoksi, joka oli kitara, bassot ja rummut. Kun pyrki 60-luvun Pohjanmaan Claptoniksi, oli tie mutkainen ja pitkä. Silloin ei ollut oikotietä onneen. Tässä on muutamia sen hetken vaatimuksia. Vaikeinta on syntyä 50-luvulle, mutta se on tärkeintä. Seuraavaksi tärkeimpänä on piirtää bändijuliste. Se on sotalippu. Kun se huutaa ladon seinästä, on turvallista soittaa Härmän kisamajalla tangoyleisölle rockia. Vaikka katseet ovat tappavia, pysyvät puukot piilossa. Soittamamme Fleetwood Macin Albatross rauhoittaa hiukan tanssiväkeä. Ja lisää vaatimuksia. Kuuntele oikeaa musiikkia, joka on kaiken muun yläpuolella. Kumitädin kielten opiskeluun ostamalla Kela-nauhurilla äänitetään virtuosimaisten kitarakurujen biisejä. Peter Greenia, Jimi Hendrixia ja tietenkin Eric Claptonia. Levyt tilataan Helsingistä. Myös radiosta voi yrittää hyvällä tuurilla onnistua äänityksessä, napata sopivaa materiaalia 8 kärjessä ohjelmasta. Varhaisempia blues-kitaristeja on myös hyvä äänittää, kuten Muddy Watersia ja B.B. Kingia. Näitä kitarasooloja kelataan edestakaisin 2 vuotta. Yritetään ymmärtää, mikä niissä on oleellista ja useimmin toistuvaa. Kun jokin punainen lanka löytyy, etsitään samoja kuvioita kitaraoten laudalta sormet verissä. Kun sitten oivalletaan, että bluesin soittamisessa on kyse kuvioista ja kaavoista, on ote hallussa. Kohta voi yrittää tavoitella Claptoni-aalisia juoksutuksia ja Hendrixin sekoilua. Tärkeää on myös opetella ainakin 3 sointoa. Vihko on ainoa laatuaan Suomessa. Järkevää on oppia ainakin soinnuista E, A ja H soinnut. Muistakin on myöhemmin hyötyä. On vuosi 1968. Pisimpään kestää kuitenkin rumpalinja bassistin kanssa perustetun liiton hedelmien odottelu. Yhteissoittamisella opetellaan kuuntelemaan, mitä vierellä seisova milloinkin soittaa ja miksi. Kun yhteinen kieli on löydetty, on liitto toimiva. Ja ei kun keikalle. Tangobändin huilatessa pukukopissa on oikeaa musiikkia tajuava osa yleisöstä jorannut innoissaan. Meidän musiikkia. Yksi hyvä jorausbiisi oli Fleetwood Macin Homework. Musiikki, jonka nimeä vannomme, oli rouhea blues.
Nyt voi pystyssä päin poistoa lavatansseista taukokeikalta. Keikka palkkio on mennyt bensoihin, mutta maine on kasvanut ja ollaan päästy yksi askelma pidemmälle pyrinnöissä Pohjanmaan Claptoniksi. Suus Harpin ulkoinen olemus oli kuten pitikin hätkähdyttävä. Kaikilla oli pitkät samettitakit. Jukella ja Sepellä mustat ja minulla vihreä. Ja niissä isot pyöreät napit. Tukat roikkuivat tietenkin mahdollisimman pitkinä. Jos ulkomuoto oli yksilöllinen, niin juomapuolikin oli samaa. Serbian Bloom Brandy. Tuo oudon makuinen, mutta vahva virvoke stimuloi habitusta. On vuosi 1969. Nuorisoseuralla järjestettiin 60-luvun loppupuolella musiikkijuhlat. Sinne oli kutsuttu esiintymään kauhavalaisia musiikin harrastajia. Mukana oli muun muassa viulunsoittoa, lauluesityksiä ja haitarinsoittoa. Musiikkia laidasta laitaan. Vain virren veisuu puuttui. Koko sali oli ääriä myöten täynnä. Myös äärimmäinen laita oli edustettuna. Choose Harp. Niinpä soitimme Kauhavan musiikin ystäville useammalle ennen kuulumatonta musiikkia, bluesia. Esittämämme biisi oli Fleetwood Macin versiokappaleesta Shake Your Money Maker. Myöhemmin nuorisoseuralla järjestettiin Vaasan läänin rockbändien mestaruuskilpailut. Sijoitumme toiseksi 15 bändin porukassa. Soitimme totta kai Suomen ensimmäisten diskojen joukossa olevassa nuorisoseuran kellarissa bluesin ja rockin ohella myös kevyempää tanssimusiikkia siellä joraville kauhavalaisbilettäjille. Fleetwood Macin Albatross sopi hyvin hitaammaksi tanssikappaleeksi. Vuosi 1970. Keikkailtiin sitten ristiin rastiin läpi Pohjanmaata tanssilavoilla, koulubileissä ja diskoissa, joita ei vielä silloin ollut kovinkaan monta koko läänissä. Olen saanut keikkailulta sen verran rahaa, että viimeisellä palkkiolla saan kitarakamojen osamaksun loppuerän maksettua kokkolalaiselle musiikkiliikkeelle. Steppenwolfien Born to be Wild oli yksi parhaista biiseistämme. Se synnytti tanssilavoilla tangon tanssijoilta vihaisia katseita, mutta osaan porukkaan se upposi.
on vuosi 1972. Pitkä hautajaissaatto nousee hitaasti kohti Matsumpin mäkeä vanhalle hautausmaalle. Olin lähtenyt opiskelemaan Lahteen ja Zeus Harp on ollut koko vuoden jäissä. Nyt kamat ovat pystyssä Sallisen omakotitalon pihalla. On kaunis kesäkuun päivä ja Pate Sallinen nauhoittaa Kela-nauhurilla jammailuamme. Emme soita yhtään vanhoja kappaleitamme, vaan pistämme vapaavaihteen päälle ja soitamme sielujemme syvyydestä, mitä mieleen tulee. Yksi soittaa alkuun jonkun teeman ja rytmin ja sitten mennään. Kutsumme tätä progressiiviseksi jatsiksi. Olemme täysin hitsautuneet yhteen ja soittomme sujuu transissa vuoden tauonkin jälkeen. Kun hautajaissaatto kulkee tiellä, pidämme breikin. Tähän pisteeseen olimme silloin bändinä kypsyneet, ja tämä oli meidän joutsen laulumme viimeinen soittohetki, ennen lopullista hiljaisuutta, ennen kuin Zeus Harp kuopattaisiin. Vuosien päästä Sepe ja Juke nousivat uudelleen lavoille, Hard Rock Sallisen merkeissä. He olivat rakentaneet Hard Rock Sallisen lopulliseen iskuunsa. Rakennusaineena oli ollut peruskivenä Zeus Harp.